Varavirtalähteen toimintaperiaate on seuraava. Koetilan palvelimet, verkkolaitteet ja mahdolliset valvojan koneet kytketään saman jatkojohdon kautta varavirtalähteen eli UPSin Battery Backup Master -pistokkeeseen. Tähän ei kytketä laisinkaan oppilaiden koneita. Varavirtalähteestä menee aina virtapistoke seinään. Ylimpään kytket aina koetilan palvelimen ja verkkolaitteet. Alempaan voit kytkeä valvojan koneet. Mihinkään muuhun sinun ei tulisi koskaan kytkeä minkäänlaisia pistokkeita. Varavirtalähteen kuuluu olla päällä, kun se on järjestelmään lisätty. Tässä se lataa akkua. Näyttää, että puolet varauksesta on jäljellä ja sähköverkon jännitetason. Virtakatkoksen sattuessa laite näyttää jäljellä olevan ajan ja jatkaa virransyötön kaikkiin laitteisiin. Nyt oppilaiden tulisi tallettaa LibreOfficessa tehdyt työt. Muut vastaukset tallentuu palvelimelle. Ja nyt tulee sammuttaa sekin hallitusti. Kun palvelinta käynnistetään uudestaan sähkökatkoksen jälkeen, kaikki vastaukset ovat siellä tallessa. Varavirtalähde siirtyy virransyötöstä takaisin lataukseen.